Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja ihan ensin haluaisin sanoa, että jos olet kiinnostunut tämmöisistä luonto- ja ympäristöasioista, terveisiä metsästä, ja roskien keruusta ja roskatalkoista ja tämän tyyppisestä vaikuttamistyöstä tähän meidän kotimaiseen luontoon, niin oot ihan oikealla kanavalla, oot ihan oikeassa paikassa, tervetuloa. Eli Roskaprinsessa järjestää sekä roskatalkoita, että käyn myöskin itsekseni keräilemässä roskia, kuten nyt olen täällä Helsingin keskuspuistossa. Eli jos tämmöinen sisältö kiinnostaa, niin ehdottomasti olet oikeassa paikassa ja tervetuloa mukaan. Toinen asia sitten on semmoinen, että nyt on tulossa tasan vuosi täyteen siitä, kun aloin luomaan sisältöä Roskaprinsessan YouTube-kanavalla. Eli nyt maaliskuun lopussa tulee vuosi täyteen ja on tosi kiitollinen kaikille teille, jotka olette mukana ja olette tilannut kanavaa ja katsonut videoita, niin lämmin kiitos siitä. Mä ajattelin tulla tekemään tämmöisen ekstra videon, jonka ajattelin ajoittaa just siihen niin kuin ajallisesti siihen maaliskuun loppuun, niin että tämä on tämmöinen niin kuin ekstra yllärikiitosvideo tästä niin kuin vuoden aikajanan saavuttamisesta. Ja mä olin ensin ajatellut, että mä tekisin semmoisen Q&A-videon tähän, mutta se ei nyt kerkeä tähän, että siihen menee vielä joitain viikkoja, mutta se ei nyt kerkeä tähän ihan niin kuin yksivuotissynttäri kohtaan, eli se tulee sitten myöhemmin, mutta tämä on tämmöinen niin kuin extra video, minkä ajattelin tulla tekemään. Nyt on ilta. Tänään kun kuvaan tätä, niin on perjantai 20.3.2026 ja tosiaan on täällä keskuspuistossa. Halusin tulla kuvaamaan tämmöisen niin kuin pienen ekstra videon kiitokseksi ja kävin täällä paikalla, missä nyt seison, niin ihan tuossa lähipäivinä ja huomasin täällä, mä otin täältä yhden semmoisen ison tekstiili jo pois, mutta sitten mä huomasin, että täällä on monta isoa tekstiiliä lisää. Kattokaa, miten hirveän monta täällä. Eli mä luulen, että täällä on joskus ehkä majailu joku. Ja kattokaas tonne puun alle. Tonne mä sit katsoin, että mikähän niinku kroppa tuolla on, mutta ei se on niin lituskaa, että ei siellä kyllä mitään ruumista ole. Mutta siellä joku jätesäkki, tai itse asiassa olisiko se joku tekstiilisekin, niin joku tuolla on, ja senkin mä haen pois. Eli tässä on varmaan ehkä joskus sitten joku majailu, koska tässä on niin pienellä alueella niin monta tekstiiliä. Ja silloin kun mä lähdin liikenteeseen, niin paistoi vielä aurinko, niin nämä alkuillan tunnit menee niin hirveän nopeasti, että niin se vaan aurinko kerkee tuolla jo laskeutumaan. Eli mä en lähde tällä kertaa ollenkaan menemään sinne maastokaatiksille, missä on aikaisemmin duunannut, vaan mä joudun siis viemään täältä, tai en joudu, haluan viedä täältä metsästä näitä tänne kuulumattomia isoja roskia yhden kerrallaan pois, mutta täällä ei tosiaan ole molokkeja, täällä niitä syväkeräysastioita täällä lähettyvillä, vaan täällä on vain semmoisia pieniä roskiksi. Eli tarkoittaa, että en voi viedä näitä millään niin kuin kertaa kaikkia pois. Mun täytyy yksi kerrallaan viedä näitä, koska nämä ei mahdu mihinkään noihin pieniin roskiksiin. Mutta mä aloitan tänään nyt siitä, koska mua jäi viimeksi, kun mä olin täällä, niin häiritsemään toi tuolla kiven vieressä piilossa. Niin sen mä käyn repimässä esiin ja katsomassa, mitä siellä on. Mutta se ei ole kyllä niin iso kuin miltä se ehkä siihen kameraan näyttää, että ei siellä mitään ihmistä kyllä ole. Mutta näitä mä käyn täältä sitten tosiaan eri kerroilla hakemassa näitä isoja tekstiilejä pois ja ne pitää vain yksi kerrallaan sitten laittaa tuonne roskiksiin tosiaan, koska ne on niin isoja, että ne ei mahdu tuonne pikkuroskiksiin. Mutta aloitetaanpa tosta, mikä lojuu tuolla piilossa kiven vieressä ja katsotaan, että mitä sieltä tulee, niin ihan mahtavaa, kun oot mukana. Iso kiitos siitä. Ja jos tämmöinen sisältö kiinnostaa ja et ole vielä tilannut Roskaprinsessa YouTube-kanavaa, niin olisin aivan valtavan kiitollinen, jos tilaisit kanavan, koska kanavan tilaajamäärä hiipii kohti 500 tilaajaa ja uneksin, että olisi aivan mahtavaa, jos saataisiin siihen yksivuotissynttäri niin kuin ajankohtaan mennessä niin 500 tilaajan raja täyteen. Mutta katsotaan, miten käy. Sä voit vaikuttaa
vaikuttaa siihen. Eli nappaa kanavatilauksia ja kerro kavereille ja tutuille, jos ovat kiinnostuneita tämmöisestä luontosisällöstä ja näkemään, että miten meidän kaupunki, luonto ja lähiluonto voi, niin tältä kanavalta löytyy siihen karmeita sisältöä. Mutta nyt ruvetaan hommiin ennen kuin aurinko painuu mailleen ihan kokonaan. Ja tosiaan niin tuolta mä menen nyt aloittamaan, niin pistän hanskat käteen ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja sen verran mä näytän vielä, että tämän verran löytyy kadunvarsi roskaa tuossa heti jo tullessa, että sitähän on siellä aina. Mutta ton verran nyt nappasin sieltä ja yksi metalli on tuossa, niin se menee sitten metallikeräykseen. Mutta nyt mennään suunta toi. Jännityksellä odotan, mitä siellä on vastassa. Katsotaan. No toihan onkin nyt tosi haasteellisessa paikassa, koska tästä kuustan alta ei pääse sinne. Eli mä jouduin nyt jättämään tonne noin mun kamat. Ja mistähän mä pääsisin tänne? Kattokaa, kun mä oon täällä. Terveisiä Kuusikosta. Miten se onkin noin hankalassa paikassa tuolla. Katsotaan, jos mä pääsisin täältä. Joo, parhaiten sinne. Onpa hankala paikka. Ahaa. Ei tää ollutkaan kyllä jätesäkki. Mikähän tää on? Tää on jotain. Onks tää jotain pressua tai jotain? Tää on jotain sinistä kangasta. Kattokaa. No, ei siellä ainakaan ollut alla ketään. Kattokaa, miten valtavan kokoinen tää on. Ei vitsi. Kattokaa. Se oli tollanen, mut sinne jäi vielä seuraava alle. No niin kuin todettua, että joo, kattokaa. Joo, mutta tosiaan nuo roskikset tuolla lähistöllä on niin pieniä, että en mä saa näitä kuin yhden kerrallaan. Sitten mun täytyy aina yrittää seuraavaa ja taas seuraava tulla hakea. Niitä on niin monta tuolla, mitä äsken näytin tuolla noiden kuusten takana tuolla. No joo, mutta ei siellä siis ollut ketään, vaan siellä oli vaan iso muovinen pressu. Ja sitten tuolla on jotain kangashommaa. Eli kyllä tää siltä näyttäisi, että täällä on varmaan joku joskus majaillut, ehkäpä asunut metsässä täällä. Eli se oli se. Ja nyt kysymys on, että miten mä saan sen mahtumaan tonne roskiksiin, kun ei tällainen sinne mahdu. Mutta siis toi jää seuraavaksi kerraksi ja ne muutamat muut, mitä siellä oli, niin jää seuraavaksi kerraksi. Nyt mä kuvaan nää still-kuvana ja sitten mä käyn viemässä sen roskikseen ja katsotaan, että vieläkö sitten pääsis uudestaan tonne jonnekin, niin palataan siihen hetken päästä. Tämmönen. No niin, mä raahasin tuolta metsästä sen pressun nyt pois ja kyllä tuo aurinko tuolla rupeaa laskemaan, että se nopeasti käy. Mutta joo, eli tätä mä yritän nyt laittaa tämän jotenkin tiiviiseen nippuun ja tuolla näkyy ton kokoinen roskis on vaan tarjolla tuolla. Toivottavasti toi on tyhjennetty sen jälkeen, kun mä oon viimeksi käynyt tuossa, koska nämä kaikki roskikset tuli nyt tosi täyteen viimeksi, että toivottavasti kaupunki on siinä käynyt. Mutta tässä tämä, ja nyt mä rupean tätä käärimään semmoiseen mahdollisimman pieneen nippuun ja katsotaan minkälainen siitä sitten tulee ja mahtuuko se tonne roskikseen. Niin jos mä saan sen tohon, niin sitten mä jatkan vielä sen maastokaatiksen kautta pois ja katson, mikä siellä on tilanne, niin vielä vähän aikaa voi olla ennen kuin aurinko laskee, mutta hoidetaan tää tästä ensin. Yes. No niin, uskokaa tai älkää, miten mahtava uutinen. Siis tää oli tyhjennetty tää roskis sen mun edellisen käynnin jälkeen. Aivan mahtavaa. Ja mä sain taiteltua sen tosta, että se meni tonne. Se nyt täytti aika ison osan tosta roskiksesta, mutta sille ei voi mitään. Jotenkin ne pitää tuolta maastosta pois saada ja kun ei molokkeja ole, niin molokkeja ei ole. Sitten ne täytyy laittaa noihin pienempiin roskiksiin. Nyt mä käyn hakemassa
nämä mun kamppeet täältä. Ja nyt yksi noista on tosiaan saatu pois. Siellä on ainakin 4 tai 5 vielä, mutta seuraavalla kerralla sitten. Mahtavaa. Nyt on kuitenkin siis yhden on jo aikaisemmin tuonut tuolta itse asiassa pois. Mä en nyt tiedä, mä oon mennyt sekaisin mille videolla se tulee, mutta yhden on hakenut pois ja tää oli nyt niin kuin tavallaan toinen. Ja vielä monta siellä on, mutta yksi kerrallaan, niin mahtavaa, jee! Ja ennen kaikkea mä pääsin tsekkaamaan ton, koska mua kyllä vähän niin kuin epäilytti, että onko siellä niin kuin joku kroppa piilotettu tonne kiven ja kuusten väliin, mutta ei nyt sit ollutkaan, eli siellä on vaan tekstiilejä, kankaita ja pressuja, eli jonkun majailun jäljiltä, niin tuodaan ne sieltä pois. Mutta nyt kiireesti jatketaan matkaa eteenpäin ennen kuin tulee pimeätä. Tässä on aina se, että tuolla on niinku vielä valosaa, mutta sitten kun tullaan tänne metsään, niin täällä on heti pimeämpi ja tuntuu aina siltä, että tulee hirveän aikaisin pimeä. Ja tuleekin tietysti pimeämpi kuin tuolla kadulla. Mutta katsotaan, jos mä löytäisin nyt johonkin sille paikalle, siis jollekin niistä maastokaatispaikoista ja ihan vaan vähän kuopsuteltaisiin sieltä jotain roskia mukaan. Ei nyt tämä enää paljon. Toi oli mulle se tämän extra video niin tärkein urakka, että saatiin vietyä toi äskeinen pressu tonne roskikseen, niin saatiin nyt yksi niistä isoista pois ja sitten seuraavilla kerroilla haetaan yksi kerrallaan lisää niitä, niin se täytyy tehdä. Mutta katsotaan, että sitten kun oksat osuu päähän, niin katsotaan, että jos me nyt joku näistä paikoista niin täältä löydettäisiin, niin ei nyt olla, vitsi kun oksat tulee silmiin, ei olla tänään kauaa, eikä mulla ole mitään, että pitäisi kerätä joku niin kuin monta jätesäkillistä. Mutta jos nyt vähän saataisiin tähän, mikä on tässä kesken nyt kerättynä, niin jos tähän saataisiin vähän jotain lisää. Joo, tää on tässä. Mä kävin viime viikolla. No, tästä mä voisinkin ehkä kuopsutella vähän lisää, niin tästä tulee sopivasti tää yksi säkki sitten täyteen. Eli tää on nyt semmoinen 80-luvun maastokaatis. No kuopat on siis mun jäljiltä, edellisellä käynnin jäljiltä. Ja tuolta nousee vaikka mitä, niin katsotaanpa taas, että mitä sieltä nousee. Otetaan tästä nyt ennen ja jälkeen kuva niin kuin tältä päivältä, mutta täältä tuli jogurttipurkkeja. Sitten täältä tuli vuodelta 86 Einäs-laatikoiden, tuommoista maksalaatikon ja porkkanalaatikon kansia, joiden viimeinen myyntipäivä oli 25.6.1986. Eli tää on semmonen maastokaatis. Mutta ja tuolla mä näen muuten ehkä lassia näkyy. No katsotaan, kopsutellaan vähän tästä, katsotaan, että mitä tästä nousee. No niin, katsotaan, ruvetaan vetämään tästä. Eli, kattokaa. Ei vitsi. Kattokaa. Ja siellä näkyy hei jo seuraavat muovikassit tuolla alla. Eli kuten todettu, että tää on iso vanhaa maastokaatisaluetta. Kattokaa, ei ole totta. Yhdellä nykäisyllä tällainen, mikä viihtyisää asumista Marburg-tapeteilla. Aha, tää on joku tapettipussi. Mutta kattokaa. Ei vitsi. Eli täältähän lähti nousemaan vaikka mitä. Oho, tosi hyvä kuntoinen. Hei, vanha valintatalon pussi. Kattokaa, miten hyvä kuntoinen. Nyt on tosi hyvä kuntoinen. Värit todella hyvin säilynyt. Voi vitsi. Sitten täältä tulee tämä. Näitä pusseja on löytynyt aikaisemmin, en kyllä tiedä. Aha, nyt me ehkä nähdään, että mikä Ruokametro. Uusi K-halli. Koskahan tämmönenkin palvelee asematunnelissa.
Tää on ihan hirveetä, miten nämä vanhat roskat on, kuulkaa. Sitten täältä nousee seuraava muovikassi. Ja sitten täältä tuli lasia. Tää on lasinen pullonpohja. Eli tää voisi olla kyllä niin kuin kierrätettävää lasia. Laitetaan se nyt vaikka tohon. Mutta kattokaa miten kirkkaan punainen toi Valintatalon pussi. Onpas vaikea saada yhdellä kädellä. Mitä? Centrum. Mä muistan lapsuudessani taisi olla joskus 70-luvulla tällaisia. Voi vitsi, kun on vaikea saada auki. Mitäs siellä on? No siellä on ihan kotitalousjätettä. Centrumin muovikassi ja sieltä tulee sitten valioviiliä ja tommonen rasia ja onks näistä maito- tai piimäpusseja, kermaviiliä, Atrian lenkki, tommonen. Sitten tämmönen liuska. Joo. Eli ajatelkaa yhdellä nykäisyllä kaikki tämä. Yhdellä ainoalla kaikki tämä esiin. No eipähän tarvinnut tänään ruveta sen enempää nyt kaapimaan ja kuopsuttelemaan. Nämä on näistä ei saa mitään selvää. Nämä on ihan tämmöistä lukukelvotonta. Ei saa selvää. Eikä toi ole joku margariiniputeli tai joku. No. Mikäs pussi tämä on? Pops. Tää on T-Market. T-Market Pops. Ei sano kyllä mulle yhtään mitään. Tommonen kassi. Miettikää yhdellä vetämisellä tämmöset. Tossa on jos on joku sipulisilakka. Pistetään se ton lasin viereen tohon. Ja sit on näitä lukukelvottomia. Että kun täällä rupeaa nyt jo heti hämärtämään täällä metsissä. Tossa on joku tosi hyvä kuntoinen. Kattokaa, kun se on ollut taiteltuna ja tuolla pussin alla, niin tuolla maan alla ollut. Joo. Sitten täällä on jotain, mitkä on aika lailla nyt ihan vaan muovia. Olisiko nää sitten jotain, mitkä olisi jo maatunut tuommoista jotakin. Ei, täällä on jotain ihme. Ei ollut, ei. Täällä on jotain tekstiiliä. Ja kyllä mun täytyy nää nyt saada kuvattua tässä vielä ennen kuin ihan täysin rupeaa hämärtämään. Ja, joo, mikäs onko tää Stokkan pussi vai mikä on se vissiin? Kattokaa miten hyvä kuntosta. Joo, se on Stokkan pussi. Ja täällä lisää tämmöstä muovia, missä nyt ei ole mitään kiinnostavaa. Täällä tulee sen verran hämärä, että mä en ole täällä nyt kauaa. Mutta toi mua vähän kiinnostelisi tuolla toi, ottakas tämä. Mutta tää tulee vielä lisää ja lisää, kattokaa. Ei, tähän täytyy palata toista. Siellä on taas kattokaa, pullosta lasia. Täällä on tätä ihan vaikka hurumykky. Eli palaamme tänne
toisella kertaa. Kattokaa. Kluts. Aha, sieltä tuli Bulgaria jogurtti. Purkki. Sitten tuli... Mä jätän noin nyt tolleen, koska nyt täällä rupeaa niin hämärtämään, että täytyy kuvata nää ja lähteä pois. Mut niin, tätä. Aha, onks tää taas Alkon pussi? Joo, pidä pääsi kuivana. Käytä pelastusliivejä. Kyllä. Tai sitten tää on joku noitten yhteis. Joo, samaa ruotsiksi toisella puolella. Mäpä nyt vähän kuvailen näitä, koska että mä saan kuvattua näitä ennen kuin tulee ihan pimeätä. Niin kyllä me kassillinen näistä taas saadaan. Mutta otetaan äkkiä kuvat ennen kuin tulee ihan täysin pimeä. Tää oli mun mielestä nyt kyllä. Kattokaa miten, oi vitsi kun se hajoaa, kattokaa mikromuoviksi. No tuolla ne ainakin hajoaa ajan mittaan, mutta voi vitsi sentään kun sieltä nyt putoili Niin, todella hyvä kuntoinen Valintatalon pussi. No, mut kuvataan näitä. No niin, nyt täällä metsässä tulee tosiaan sen verran pimeä, että esittelen löydöt ja lähden viemään niitä roskikseen. Paitsi ton Valintatalon pussin, se on niin hyvä kuntoinen, että sen mä otan kyllä talteen. Tämä on ehkä parhaimman kuntoinen Valintatalon muovikassi, mitä on löytynyt. Niitä on löytynyt paljon, mutta tämä on todella hyvä kuntoinen. Mutta katsotaan järjestyksessä. Eli täällä on viihtyisää asumista Marburg-tapeteilla. Tuommoinen jonkun liikkeen tapetti. Kassi tommonen. No sit on tommosia, mistä ei saa mitään selvää. K-kaupasta, olkaa hyvä, on siinä. Sitten on joku tämmönen, tosiaan asematunneli, tämmönen uusi K-halli, ruokametro. En kyllä yhtään tiedä, että minä vuonna tommonen on ollut. Niin, no 80-luvun, niitä nämä nyt varmaan jo on. Sitten oli Centrumin pussi, sitten oli ihan tämmöisiä, näissä ei ollut mitään hirveän kiinnostavaa. Viilipurkkeja, toi Bulgaria jogurttipurkki, kermaviili, toinen viili. Noi ei ollut mitään mielenkiintoista. T-Market, Pops, tämmöisestä en kyllä ole taas kuullut. Et joku, joka saa selville, että missä tämmöinen on ollut, niin kiinnostelisi tietää. Tosta en nyt tiedä, minkä firman kassi se oli. Sitten oli tää pidä pääsi kuivana, käytä pelastusliivejä. Tommonen. Eli nämä mä nyt vaan kerkesin tässä tänään ottaa tuolla ja killistämään seuraavat jatkoa sitten tulevaisuuteen, mutta aika paljon on kerännyt kyllä 80-luvun jälkeen tätä maa-ainesta tähän kerääntymään päälle, että ne jää tonne piiloon nyt, paitsi että me otetaan niitä kyllä esiin. Mutta tämmönen saalis olisi tämän päivän saalis ja on oikein tyytyväinen. Enhän mä ollut nyt tässä kohteella varmaan kuin puoli tuntia. Ja tää oli tämmönen pieni extra video kiitoksena tästä kuluneesta vuodesta. Ja jos ei mun naamaa tuossa näy, koska näyttää siltä, että täällä metsässä on ihan tosi pimeätä, niin ei haittaa, ette menetä mitään. Eli siinä on saalis. Ja ei muuta kuin tästä jatketaan täyttä höyryä eteenpäin. Roskaa riittää ja tube-videoita on tulossa lisää ihan samaan tahtiin kuin ennenkin. Ja lämmin kiitos, jos olet jo tilannut kanavan ja jos et vielä ole tilannut, niin anna kanavalle 1-vuotislahja ja ota kanava tilaukseen. Eli tuosta videon alta niin tilaan nappulasta ja tykkää ja kommentoi ja kanavaa, niin kaikki tämmöiset tukee. Ja tietysti ihan se videoiden katselukin, niin kaikki se tukee kanavan toimintaa. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja jatkamme sitten taas seuraavalla videolla, joka onkin sitten varmaan taas pidempi video kuin mikä tämä lyhyt extra video oli, mutta halusin tosiaan tämmöisen nyt sitten kuitenkin tässä tehdä, niin kiitos kun oot mukana ja pysy mukana ja täältä pimeän metsän pimenevästä maaliskuun, ehkä voi sanoa jo loppupuolen
illasta. Mä lähden tän saalin kanssa roskikselle päin. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!